Ja se olisi Victoria täällä. Ja joo, sori tästä taustasta. Mutta kun mä ja mun ärsyttävä pikkusisko Vilja ollaan meidän mummilani. Joo. Ja myös tästä maskotista. Mä nyt vaan otin jonkun petsin randomisti, mut no. Joo, tänään mä päättelin vähän kertoa, miksi ei kannata olla sellainen niinku Vilja YouTubessa. Joo. Vilja, eli mun pikkusisko. LP-stikkari tässä on hashtag. Ei niinku halua tilaajia. Sitten se sanoo olevansa itsensä parempaa kuin muiksi, vaikka on ihan muuta kuin paras. Siis oikeasti, teidän ei ole pakko katsoa sen videoita, jos te ette halua. Te olette ihan kaikki ihan parhaita. Ei kukaan ole teitä. Ei kukaan ole parempi kuin toiset. Kaikki on hyvä tekemään videoita. Ja mitä tahansa Vilja sanoo, tai kukaan muu, niin älkää uskoko. Te ootte hyviä tekemään videoita. Vaikka Vilja väittää, että se on hyvä laulaa, se on oikeasti ihan kamala laulaja. Sen opekin on sanonut sille niin. Ja miksei halua tilaajoita? Onko se hullu? Näköjään. Se väittää, että feikit petsit olisi muka aitoja. Sellaiset, joilla on viiva selässä ja niin poispäin. Tää? Tiedän, se on sen oma mielipide, mutta no, haloo? Niin. Ja vielä, no, miksi sä sanoo, esimerkiksi oliko se nyt joku kanava, mä en ihan muista sen kanavan nimeä, tai joku nyt kanava olikaan, sellainen petsilpettäjä, se laitoi sen kommentteihin hyvin. Niin. Ja mä vaan yritin puolustaa sitä tubettajaa, että sille ei kävisi, että no, tiedätkö, niin sille voi tulla oikeasti paha mieli. Vilja, jos sä katsot nyt tätä videota, ajattele miltä susta tuntuisi, jos sullekin sanottaisi noin, että sä olisit että kaikki olisi tosi ilkeitä sulle ja ei kukaan pitäisi susta. Eikä kukaan varmaan nytkään pidä susta. Ja vielä arvaa miltä tulee sun elämässä tapahtumaan, jos sä jatkat tuota käytöstä. Joo, mutta no, että tämä video ei olisi tosi pitkästyttävä, niin päätetään kohta lopettaa ihan se. Mutta voitko sä sisko please lopettaa ton ilkeilyn? Ja olla vaan samanlainen kuin ne muut. Äläkä oo tollanen. Mut joo, ehkä siksi sua kiusattais koulussa. Mut joo. Eli kiitti, että katsoitte videon. Nähdään ensi videossa. Moikka! Ja muistatte tilata kanava. Tietysti voitte ehdotella niitä kommenteissa, että tiedättehän niitä, mitä sanoin edelliskin videolla, mutta joo. Niin. Moikka!